No sittenhän mä en laita sinne, mutta kun lukitte rämmäytän kiinni ja mopomiehen momentti. Mopomiehen? Mikä se on? Se on pultti poikki ja varttikerros takaisin. Jaa, just. Se voi olla, että jos tämä porukka menee 6 viikoksi pommisuojaan, niin se on vaarallisempi kuin se sota. On sun jalasta. Amputeet. Lopussa. Meneekö Teemu ampuu toi jalansa? Se kammottavan näköiset jalat tulla mieleen. No niin, ei meidän tarvitse tämmösiä videoita ottaa. Ne sihisee. Se oli äsken tuossa jakkaralla, niin kuuluu. Tuppa kattoo. Vähän niinku vesikiemuus. Ei tarvitse kuvata tämmösiä, se on niinkään ihan selvä asia. Kato mitä meillä on täällä. Tuosta katsotaan, että se ei ole mikään HQ eikä ole halli, vaan se on Black Smoke talli. Meillä on Valostoren valosuunnitelma. Siinä on käytettävät valot. Siis kaikki siniset on nyt valot. Joo, on Tai siellä mitä? paljon muutakin. Siellä on punaista ja sitten siellä on ledinauhaa ja sitten siellä on noita putkiakin on. Niin nyt me voidaan heti todeta, että näitä alasvaloja ei voida laittaa. No ei tällä, Tai ei mielellään ei laiteta. tällä asennusmuodolla. Ei. Eli ei voi laittaa uppoina, koska meillä ei ole siellä on suoraan vastassa, on levyn jälkeen on höyryssulku ja sitten on villat, niin ei me haluta mennä kaapelilla niistä läpi. 1000 kertaa. Niin me voidaan mennä kaksi kertaa läpi, mutta siellä on... Sitten tuossa on autojen päällä nuo suorakulmasetit, ne on hienot. Ne on erittäin hieno. Mutta sitten taas, eli nuo alasvalot korjataan joksikin muuksi. Ja Mun mielestä siellä pystyisi olla sitä suoraa tankoa. niin, että olisi enemmänkin sitä neliöheksagonia. Sitä ei ole näissä. Ei. Kun tuo on, Okei. joo. Joo. Sitten tuolla pommisuojassa ei tarvi olla sitä. Ei, se on niinku joutavaa. Joo. Sinne voi Se, olla että noita. sittenkö niin Pohjois-Korea hyökkää tänne, niin meillä ei ole niin väliä, että onko siellä heksagoni katossa, kun me ollaan siellä 6 viikkoa asutaan siellä. niin. Se voi olla, että jos tämä porukka menee 6 viikoksi pommisuojaan, niin se on vaarallisempi kuin se sota. Mä epäilen kyllä. Mutta joo, siis nuo muutetaan. Miten sitten täällä? Täälläkin saisi olla nuo suorakulmat, eikö? Ei mun mielestä, tuohon on tosi hieno valaisin tuo. Onhan se. Totta, joo. Ja sitten sinnehän tulee, sehän ei tuu suora katto tuonne. Ei vaan se tulee, niin, joo. vinohon, niin mun mielestä ne voi olla ihan kivan näköiset siellä, kun ne on laitettu. Joo. Siis ne on tämmösiä. Niin ne on, joo. Saako ihan saatanan keltaisia valaisia? Niin keltaisena. Joo. Joo, meidän väri 2000 kelviniä. 2000 kelviniä meillä on niinku pyynti. Ja sitten jos vähän vihreä siihen päälle saa, niin se on aivan mahtava. Ja sitten jos pitää olla valkoinen, niin se on joku 7500 kelviniä. Se on sen aivan sininen. Joo. Niin tässä on hyvä se, että ne tietää siellä Valostorella, miten nuo hommat pitää tehdä. Ei, Se on hyvä. jos me pyydettäis 2000 kelviniä, niin ne ei laittaisi sitä. Ei se voi olla. Tulee hylkys. Siis me halutaan se tunnelma. No, ei. Kynttilän tunnelma. Kyllä. Tää on kyllä makee. Black Smokelle tuut, niin se on niinku vanha mummolaan menisit. Laita otsalamppu pois. Tuli Jeesus vastaan. Mitä mielessä? No, haluatko sä tehdä karvertika? En mä tiedä, jos sä halu, mutta sulla ei ole vaan Ai vaihtoehto. mun vaan niinku pitää tehdä. Joo, Mä teen silloin. joo. Mikä on karvertikal sitten? Se on semmonen nettisivu. Sieltä saa autosta tietoja. Historia. Historiatietoja. No, Rekisteritunnuksella esimerkiksi. tai runkonumerolla. Joku puhuu VIN-koodista, mutta mun mielestä Joo, suomalaisittain niin runkonumerolla. joo. Niin sillä saa tietää, että mitä sille on aikanaan käynyt, koska teillä kaikilla on tuontiauto. Joo. Ei enää ostaa Suomi-autoja. Niin, Katsotaanko teepä esimerkkiauto? raportti ennen kuin ostat. Joo. BSR. BSR Joo. koodilla. Raportista 20 pinnaa. Kyllä. Prosenttia. Ai, esimerkkiä jo? Joo. No niin, katsotaan.
Ootapa mä No, laitan mutta sä et näe mitään. kakkulat päähän. No. Uppis. Nyt on auto. Porsche GT3. Tässä ei voi olla, näillä ei koskaan on vahinkoja. Eikö? Joo, on, siellä löysimme yksi merkintää tällä ajoneuvolla. Vahinko. Muuten kaikki on kunnossa. Tää on vetty ihan paskaksi. Niinkö? Oh. Kato. Aivan heti. Joku porvari on vähän näyttänyt Mimmille, että kato. Meitsipoika vähän ajaa, niin ei. Ei ajaa. Ei oo pysynyt, ei yhtään käsissä. Tää on niinku, tää on lunastettu. Tää ei. Mä löydän nyt vielä sen, että paljonko tää maksoi. Mittarilukema 6.2023, 15 000. Se on melkein uusi. Se on melkein uusi, mutta se on hyvin rikkinäinen. Vaurio raportoitu, osia ei yksilöity, vahingot. 200 000 1 euroa viiva 210 000 euroa on maksanut korjaus. Paljonko tämä auto maksaa? Varmasti 3. 300 000. Tai jopa 4, en mä tiedä. Mahdollisuus täystappia. Tää on lunastettu. No se on. Onkohan tätä enää laittu edes kuntoon? Mutta tämmöisen sä voit saada, jos et tee Joo, hakua. kyllä. Kodilla PSR Aivan. 20% alennusta Hyvä. raportista. Kiitos. Kiitos. Tuo on aika selvä. Me pikkusen korjataan sitä ja sitten ei muuta kuin tulille. Joo. Kiva. Onko se niinku vaille valmis, että saa laittaa valot sinne nyt? Ei se on vielä ensi viikollakaan. Ei. Tai oikeastaan ensi viikolla periaatteessa voisi asentaa jo tänne. Periaatteessa joo, hovimaalari Juha Keskikorpi pitäisi tulla lauantaina maalaan ja ennen sitä pitää tässä putkari ja sähkäri tulee tänään 2 kappaletta 4 jälkeen ja Kamulan pojat nyt selvittää meille hätäputkaria putkimiestä. Nyt pitää tehdä muutama muutos se, että päästään levyttämään kaikki umpeja kiinni ja on siinä vähän juttuja. Sitten se lujuuslaskija, niin se on varmaan tekee justiin tuota korotushommaa. Joo. Sitten varmaan betonilattiat Saloon yhteys, että tehdäänkö milloin lattiaa. Me tehdään se osissa. Joo. Näin näkisin sen. Sehän voi tehdä niin kuin varmaan nämä ensin. Kyllä. Joo. Tätä ei kannata edes. Sitten kun on saatu tehtyä ne, niin meillä on sitten vähän niinku puhasta puolta viiä kaikki semmonen tavara, joka menee käyttöön ja muuta. Joo. Pystytään viiä ne tuonne lähettämään. Me pystytään ihan kliiniksi vetämään tämä seuraava osio. Joo. Sitten päästetään ajetaan kaivinkoneella ne seinät ja kaikki alas, mitä sinne tarvii. Ja siellä tulee putkitöitä ja sähkötöitä. Niin tulee. Jonkun verran. Ja sitten itse asiassa lattiahommia. Nekin pitää katsoa sitten. Ja mennä läpi, että no siinä oli, mulla pitää käydä sitten paikan päällä katsoa, mutta mulla oli ajatuksia niihin kaivohommiin. Joo, se on nyt seuraava. Se on seuraava. Joo. Se on varmaan ensi viikolla. Tänne. Varmaan tänne. Kyllä, ja sitten siihen autoon. Ja tänne. Joo, ja siihen autoon ympärille sinne. Joo. Se talli, matala talli. Jaa, tännekin. Joo. Joo, pitää siinäkin No, olla. mä ajattelen, että tehdään auton ympärille. Niin semmonen ränni. Joo. Rännit. Joo. Auton ympärille rännit ja... Tai siis koko lattiaanhan tulee se ritilälattia ja mutapohja sitten. 3 metriä pujoitus ja mutapohja. Joo. Mutta onko se niinku vaan tämä osuus niinku periaatteessa, missä ruuvataan? Niin ei se tarvitse periaatteessa toimistossa. No on se sinänsä, jos joku USB-tikku toimii, niin on se kiva, kun blumps kuuluu sun kaikuu, tiedä. Tosiaan, ritilä ja mutapohja. Joo, kyllä siinä on niitä. Jos ruuvi tippuu, niin sitä ei tarvitse sitten etsiä enää, vaan se on ikuisesti poissa. Mikä se on suomen, kun Vaan... Slytherat existeer? niin. Se Mutta se on justiin se, että kun
sehän on monesti tympeä, kun se tippuu joku ruuvi tai joku tuolla lattialla ja se rälläkä, tsim, ampuu johonkin. niin missä se on? Sä ehit sitä. Mutta kun tuolla tsim, blums. Voit ehtiä seuraava ruuvi. Ei tarvi sitä ehtiä. Ei. Koska ensinnäkin se menee se tie, kun se on pohjavesialue, niin se on noussut mukavasti vesi. Metrin verran. Ja se, että se se menee sinne pohjaan. Ei se mitään, jos sillä olisi betonipohja, niin sehän varmaan löytäisi sen. Mutta siellä on semmonen lieju. Joo, niin on. 15-20 senttiä, semmonen lieju. Kun se sinne... Ei ole mitään mahdollista. Semmoinen se pitää olla. Joo. Eli se ajan säästää. Mahdollisimman sanotaan, että semmonen 60-senttinen jakoavaan, kun tippuu lattialle. Niin se on ihan sama, miten päin se tippuu. Niin sitä ei näy. Ei, kun se menee sitten ritille läpi. Se ei saa olla mitään pikkusilmästä. Se pitää olla semmonen, että se pitää varovasti kävellä. Joo. Tiedätkö, ettei nilikkaan yrjää. Se on niinku visio. Joo. Ja se säästää aikaa. Säästää. Kuinka monesti tuolta ehitään jotakin, kun lattialle tippuu? Kuuluu se blums. Tai sä oikeastaan sä tiedät jo, kun sä alle 60-senttisen työkalu tiputat. Ja alle 60-senttiset työkalut, ne on pääasiallisesti kaikki. niin ei tarvii ehtiä enää. Joo. Ja rupee pysyä ne jakoavaimet kädessä. Niin joo. Kyllä. Pikkumuutoksilla niitä on tosi hyvä. Joo. Kyllä ne osaa siellä. Iso kiitoksia. Joo. Autostorelle. Autodudelle. Ei vittu. Valostorelle. Valostorelle, joo. Mutta siis tosiaan, jos on tämmöisiä projekteja, niin kannattaa olla sinne yhteydessä. Varmasti. Siis ei se tarvi olla näinkään iso rakennus, vaan ihan jos on niinku tallinvaloja suunnittelee tai tämmöstä, niin siellä on näkemystä. Joo, varmasti. Kannattaa kysyä. Hyvä. Ja taitaa itse asiassa olla, mehän voidaan ihan Valostore valosuunnitelma. Valaistussuunnitelma. Siinä näkyy. Ne on tässä suoraan. Esimerkiksi omakotitalo satkulla. No jos satasella maksaa ja... Niin ei oo paha. Ei siitä tarvitse hirveästi paljon miettiä. Ei. Niin, ne tekee sen suunnitelman ja sä saat sieltä ne valot kanssa. Niin se on hyvin maneesi, eli hevoshommia. No. Sitten on toimisto, hallit, varastot, liiketilat. Kyllä. Kuntosali ja erillistä. Niin, tämä on vaikka mitä eri vaihtoehtoja. No. Ei muuta kuin tilaamaan, suunnittelemaan ja laittaa valoja kattoon. Se jää enää sitten niinku asennuksesta. Niin on. Ja sitäkään me ei tehdä kyllä itse. Teemo ei saa koskaan varmasti siitä. osittain tehdään kuitenkin. Hei Paavo. Hei taas. Tuu tänne. Kato, mitä lukee siellä laatikolla. No, mitä löytyi siellä? Siellä on kuule, mä voin näyttää. Näytä. Nopeasti ja mistä nämä saa? Nämä kaikki mitä täällä on, varmaan ehkä melkein kaikki, Latviasta. Joo. Nettisivut rodo.fi ja Hyvä. koodilla BS26, Black 26. Oh. Yli 50 tilaukseen niin ilmaiset postikulut. Kyllä. Sieltä saa vaikka ja mitä. Kaikenlaista. Aivan mieletön määrä ja sitten ne tekee vielä sitten ilmaiseksi. Ei maksa mitään. Niin tarkistukset, jos sä tilaat sinne esimerkiksi kampiakseli laakeri. Tää saattaa olla kyllä kiertokangen laakeri. No, mutta... Kumman vaan. Niin ne tarkistaa, että... Prosessi on sama. Niin. Että sopiiko se siihen sun autoon oikeesti? Joo. Vai onko sä nuukuksissas tilannut niinku väärät osat? Niin käytä sitä myös. Aivan. Ja käytä myös sitä Black 26. Kyllä. Sitten sä saat ilmaiset postit. Hyötyy meitä ja... Niin me hyödytään siitä ja sä hyödyt. Joo. Se on win-win. Mm-hmm. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Joo. Vähän niinku se oli se roikkavalo. Niin. Ei miellyttänyt Teemu asennus. Niin. Veteli vaan pitkin sitä hallia, minne sattuu. Kyllä. Joo. Hyvä. Hyvä näin. Hyvä näin. Jatketaan. Joo. Tänne kuvaamaan. Hei. No hei. No mitä?
Täällä on jotain silikonia laitettu prikkaa. Ensmyttiä. Se on, ettei poorin läpi tuu tuota öljyä pihalle. No sinnehän pitää laittaa uusi silikooni. Jep. Voi. Mutta siis siellä pooriin jäi sitä kyllä. Ei se sieltä ollut vielä tahkeutunut. Okei. No sittenhän mä en laita sinne, mutta kun lukitte ja rämmäytän kiinni ja mopomiehen momentti. Mopomiehen. Mikä se on? Se on pultti poikki ja varttikerros takaisin. Jaa, just. Hyvä. Hyvä speksiä. Vissi. Mitä? Tuo metsämansikka. Jep. Makuinen. Vaapukkamehu. Joo, laitetaan öljyt. Mikä öljy pitäisi laittaa tuohon? Me laitetaan nyt askiin ja perään tämmöstä. Payback ja Royal. Juu. Joo, tämä antoi tuo Gear-motiivilta mukaan. Joo. Laitetaan molempia samaan, niin se on Joo. helppo. Kai ne tietää mitä pitäisi Minä olla. ne tietää. Ne tietää justiin se mikä pitää olla. Joo. Oho, nyt pieru. Röpöttää. Käy niinku se tori. Jaha, no minne me lähdetään ajamaan ensi testit? Ei mitään tiedä. Ensin käydään penkissä. Joo. Sitten rakennetaan uusi moottori. Sitten mennään testaamaan. Lasse meinasi. Onko se oikeesti niin? No niin, se Lasse meinasi se rikottaa. Okei. Se on vähän hullu. Tätä ei nyt laiteta momentti, tää laitetaan sopivasti kiinni. Niinkö? Sä päätit sen. On hyvä päättää. Siis eihän se käytännössä se pitää vaan, ettei se pääse poorilla liukkuun, jos siellä on lukita. Niin. Joo. No, Mä katkaise sitä sinne. Äkkiä. se on nyt justiin eikä melkein. 40 Newtonmetriä. Juu. Jääkö takakelekka nyt näillä? Onko tää takakelekka nyt niinku asennettu niin sanotusti? Se saa joku vastaava insinööri sanoa. Onko se niinku Mä oon auton työllä. rakennesuunnittelija? Joo, mä oon vaan työläinen. Oot vaan täällä töissä. Mä oon vaan täällä töissä. Onko sä kuvannut yhtään sinne videolle sitä sun Meidän uusi työntekijä. kauppakassi koiraa? Joo, ei oo vielä. Aina menee litra nyt ja nyt tulee jo lattia. Joo, sä vähän laitat liian lujia. Ei mene onneksi lattialla. Ei. Laita se taskuun. Tarkka mies pitää sitä pulloa siinä olla. Mutta kun se on niin pieni tuo reikä tuossa. Voiko se auttaa vaikka antaa tuo? Siis Mä mieluummin katon vaan. fiksuja miehiä. Niinku Nyt kaaja sieltä kourastakin tänne. kunnon kaupungin työntekijät. Joo. 2-3 seisoo vieressä katsomaan ja Jokaisella on oma vastuualue ja niistä ei liikuta. Menisikö se nopeampaa, jos sitä vähän pyörittäisi niin tuonne? joo, tulee. Anna mennä. Miksi tää tulee Kato. ulos? Sen pitäisi mennä tänne perään. Kahkia öljyä, että se ei mene siitä laakeroinnista niin nopea läpi. No ei näytä menee. Sehän on ollut parempi täyttää sieltä muualta. Mä käymään syömässä, niin mä pidän tätä pulloa tässä. Hieno väristä. Royal Red. Joo. Onko tuo the shit? En mä tiedä, mä oon vähän tykästynyt näihin Paybackin tuotteisiin. Ai, ootko tai ei? Oho. Mä käytän sitä... Vaimon autossa. Ei, siihen ei vaiheta. Mutta moottorin kasaukseen, niin mä käytän sitä jotain oikein sitkiä lisäainetta. Okei. Okay. Se tuntuu, että se niinku ei lähde edes präkärillä kovin helposti. Jaha. Nyt loput saa mennä maahan. Joo. Saa. Nyt pitäis... Robert! Joo. Laitatko sä täältä toisesta sitten loput? Kun ei tuolta oikein, se ei oikein mene tuolta laittaa. Täällä on tää tarkistusroppu, niin työnnä Niin, sä nyt hoksasit semmosenkin. Se on ollut auki koko ajan, mutta Joo. kysy vaan neuvoa jos tarvitsee. Mutta on niissä yleensä ollut vielä täällä se yksi. Niin on, mutta se on vähän hankalassa paikassa. No eikä, mun kun se mielestä. on paras. Onko? Joo.
Puhukko sä nyt mulle vähän niinku? Siis suone sillä pikkupullolla. No niin, näin, muuta kuin. Ei muuta kuin sieltä vaan. Mutta sun pitää saada sieltä roppu auki, se on kyllä niin. Oliko se joku erikoiskokoinen? No tuo takaa oli niinku, ne on varmaan tuumakokoisia, mutta kyllä sä nyt löydät silti. Tuo se ei ainakaan. Eikö se oli viimeksi? Juu. Viimeksi se oli juu. Anna. Ota. Ei, no en mä. Sä et ollenkaan niinku videolla polta, sä poltat salaa sitten tuolla Joo, ettei kukaan näe. nurkan takaa. Joo. Ei. Onko työharjoittelija herännyt? En tiedä, ei varmasti. Mä sanoin Lasselle, että jos se rupeaa haukkumaan, niin se saa huutaa mulle. Haukkuuko se Lasse? Ei. Lasse ei saa välillä vähän haukkua. Mennä katsomaan. Mennään katsomaan. No ota mä poltan Joo, tämän polta tuo. Oi mikä peto. Joo, uusi työharjoittelija. Se on vähän ujo. On se vähän joo. Ja väsynyt. Joo. Tuo on hieno koira. On hieno. Se on todella hieno. On söpö. Joo. Onkohan tonne Mitä? happireikää tonne? Kyllä se varmaan tuosta overrasta. Vähän aukaisee. Ei tässä voi laittaa niinku kunnotti kiinni. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.